Pekka Haavisto, mitä autoa ajat? No, vanha Volkswagen vuosimalli 69 kupla. Mistä sun kuplavolkkarin innostus on saanut alkansa? No, mulla on alkanut se lapsuudesta. Mun isä oli sitä mieltä, että mopot oli liian vaarallisia, kun niissä on vain kaksi pyörää. Ja tää päätyi sit siihen, että kun me haluttiin mun broidin kanssa mopot, niin lähdettiin sitten, tai mun veli ja isä lähti ensimmäistä kuplaa hankkimaan Tampereelta. Ja sit ilmestyi meidän kesämökin pihan ensimmäinen volkkari. Ja sit sillä mäkin rupesin harjoittelemaan. Mä olin mun broidia 5 vuotta nuorempi. Ja sit jossain vaiheessa tuli se oma kupla ja sit niitä purettiin ja koottiin ja ajettiin peltoteitä. Ja harjoiteltiin kahdella pyörällä ajoa. Mä osaan ajaa pieniä tämmösiä trikkejä kuplalla. Että kaikenlaista. Joskus auto kaatui. Joskus oltiin ojan pohjassa. Vieläkö onnistuis kahdella pyörällä ajoa? No teoriassa, käytännössä en ole ihan varma. Kupla on niin kuin ainoa auto, jonka mä osaan koota ja purkaa. Ja jos mä avaan nykyaikaisen auton konepellin, mä en ymmärrä mitään. Jos mä avaan kupran konepellin, niin mä ymmärrän kaiken. Täällä on tämä salaisuus, kyllä. Venäjän tullissahan ne naura katketakseen, kun mä tulin täällä, ne etsi moottoria tuolta edestä ja sit niitä nauratti hirveästi, kun se löytyi takaa. Sit kun mulla oli niinku kansanedustajana diplomaattipassi, ne oli vielä järkyttyneempiä, että diplomaatti ja tämmönen auto ja moottorikin väärässä päässä. Kuplahan on siis auto, jossa on maksimoitu mahdollisimman suuret ulkomitat mahdollisimman pieneen sisätilaan. Se on tää suunnitteluihme tässä kuplassa. No kuinka paljon sä joudut tätä selittelemään tätä moottoriharrastusta vihreänä miehenä? No on aina välillä, että joku tässä kulkee ohi ja sanoo, tiedät sä paljon toikin kuluttaa tai tiedät sä kuinka isot päästöt tossakin on. Totta kai tätä läppää tulee, mutta sit samat ihmiset on nähnyt mut polkupyörällä tuolla liikkeessä, että mä koitan kyllä tasapainottaa. Ainoa niin kuin haittapuoli kuplissa on, kun aina silloin täällä tulee pientä teknistä häikkää matkalla, niin kun lupaa mennä jonnekin, niin ei kannata hirveän tarkkaan sitä aikaa yleensä luvata, vaan niin kuin sanoa, että okei, tuo kuplalla on liikkeellä, niin sitten voi sellainen pieni, vähän isompi varra kuin muilla autoilla. Sitten meillä on kyllä aina vähän perhekeskustelu, kun Antoni oli jostain syystä jää niin kuin nämä nupit käteen tosi helposti, ja se sitten sanoi, että auto vihaa häntä, mutta usko, että se sitä on, mutta vähän semmoista vanhan auton kanssa pitää olla kyllä tosi varovainen monissa asioissa. Miten sun mielestä kupla sopisi presidentin kulkupeliksi? No, en mä varmaan kuplista luopuisi, että eiköhän se sovi, ei se varmaan tuommoisena virka-autona käy, mutta eikö presidentinkin pidä päästä joskus vapaalle ja sitten voi hypätä kuplan rattiin ja lähteä tuonne panna Tuula Amberlaa kasetista ja lähteä tuonne hiekkateille, niin eikö se sovi ihan hyvin?